onko se nyt tuon takana, koska siinä oli niinku lampi merkattu. Mutta kun ei tietenkään voisi mennä katsoa karttaa niin kun lähtee tänne. Niin. Jos ei löydetä, niin me ollaan vittu hukassa. Taas. No. Hyvää huomenta kultajätkät. Nyt tullaan herätty jo vähän uuteen päivään ja nämä jääkaapit täällä nyt vähän tuottaa semmoista pientä omaa haastetta, mutta tää tässä tänään setviä sekin homma ja vaihteleva yö takana. Aluksi tuli nukuttua pikkuvauva, mutta sitten aamu meni kyllä pyöreissä, mutta ei se mitään. Aamu meni peukku. Nee. Se on uusi piirre itselle, kun on tottunut nukkua sillä, että kun laitat päätyyny, niin 8 tuntia samoilla henkäisyillä, mutta tällaista se välillä on. me nyt tässä seuraavaksi varmaan keskitytään tuohon aamupalan laittoon ja tosiaan meillä oli ongelmaa näiden jääkaappihommien kanssa tässä nyt heti ekaa päivänä ja itse asiassa jo Jomsalla ja Artsillakin oli jo niitten reissulla sitten probleemaa saada tuota kaasujääkaappia viilenemään ja me nyt sitä eilen siinä pietettiin päällä, että kokeiltiin, että no mikä tässä nyt on niinku vikana ja sehän lämpesi aivan älyttömästi sitten ihan niinku kansista myöten, että siinä olisi voinut paistella vaikka kananmunat. No, laitettiin sitten ne siitä stoppia ja ajateltiin, että no tutkitaan tänään tarkemmin päivän valossa sitten ja että tarviiko alkaa tekemään jotain. Sillä meidän toimintatavoille poikkeavaa, niin ei lähdetty heti repimään tuota keittiötä ja kaappia auki, että lähdettiin niin helpommasta päästä nyt liikkeelle tällä kertaa ja otimme tämän karvausmalla räppänä irti ja huomattiin ennen irrotusta jo, että perkele täällä on tää sulkulevy, mikä talvimoodi sitten talvella käytetään ja tämähän oli täysin kiinni. Pelattiin varmaan päälle ja revittiin koko säleikkö irti sitten, että varmasti saadaan nyt korvausilmaa tonne. Ja nyt ainakin näyttäisi hyvältä, että ei sisältä lämpene niin paljon ja voisi ehkä toi kylmätuotantoprosessikin edetä siinä, että saatais nyt tuokin kaappi kuosiin. Huomiselle se lupaa melkoista ukkosmyrskyä niin silloin ei varmaan lähdetä tuonne haastamaan ittiä rautakangen kanssa. Nyt oli vähän silleen, että aloitellaan tämä reissu sillä, että tuosta niinku Rautakurun puolelta aloiteltaisiin vähän siinä kaivuuta. Selvitellään vähän sitä puolta siinä, mutta sepä jää nähtäväksi, että mistä sitä kaivetaan. Että ei pysty kartalta aina sanomaan, että no tuosta me varmasti kaivetaan, että kyllä se vaatii aina sen paikan päälle meno. Kyllä se tämmönen automaattitampausteline pitää. Niin jo, tämä on niinku kotoa tuttua. Niin siis siinä on vaan pyllypalia aina toiselle ja toinen sitten just läpyttelee. Kyllä sä tiedät. Tästä olisi niinkö kämppä hänellekin tämmöstä pientä juttua olisi, että nyt tää on Montulle ei päästä nyt sitten kun tehdään tuotettiin. Joo, ei päästä siihen Saaramman tavoitteeseen tänä kesänä. Ei, ja eihän se ole isäntämiehille tunnu missään, mutta sitten kun rengille maksetaan prosentin tuhannesosissa, rupeaa olemaan leipä aika ohkainen, mutta ei se tekemään. Lähdetään käymään nyt tuolla saunalla lataamassa sinne vedet valmiiksi ja otetaan tuosta keittovesiä samalla matkaa ja kurkataan se paskahussin tilanne, että tullaanko sieltä valli vastaan kun ove aukaisee vai mikä siellä on homman nimi. Niin, no avainhan olisi tietenkin ollut hyvä ottaa matkaan. Ei sitä availla tässä kohtaa. Paljonkohan sitä olisi? 20, varmaan 23-24 kanttuvissa ollaan lämpöä suhteen. Helposti. Sitten tänne ei tuule tänne alas yhtään. Joo, se siinä mielessä tuo ylämaatus. Joo.
Tervetuloa! Kokkaussessio numero 1 ala Uki. Tänään olisi J-liha, 17%, totta kai kotimaista. Siihen kylkeen vähän vodaa ja nopeasti perään sitten Italian pata 4 annosta. Hämmennetään, vähän aikaa annetaan tekeytyä ja sitten syödään. Ja ruokajuomana suositellaan esimerkiksi Tornion Panimon Hilla Blanc. Suosittelen. Silläkö tulee nyt täydellinen kultajätkätateeria? No sillä tulee ja se on semmonen niin sanotusti suun myötäinen ehdottomasti. En ole aikaisemmin maistanut, eilen ensimmäiset hatsit otin siinä kun tuohon V-käyrän madallukseen yritettiin tuon poraussession jälkeen vähän saada mielentilaa kohomaan, niin ensipurasun jälkeen niin I like it. Onko tässä nyt riittävästi kaloreita sitten tonne kaivuun? No joo, nythän on se tilanne, että tänään ei todennäköisesti vielä kaiveta, että käydään mestoja kattelemaan läpi, mutta kyllä me saadaan tällä jo aloitettua semmonen hyvä tankkaus huomista varten ja sanoisin näin, että ei se tästä äppeistä jää kiinni, että kyllä se on korvien välistä ja miehen heikkoudesta taas sitten, jos rupeaa nojailemaan lapioon, että Oisin aika luottavainen. Totta kai se hyvä iltapala vielä sen kylkeen, mahtava aamupala aamulla, niin jovot. Ammattikokithan nyt sanoo, että se pitää aina laittaa tähän raalle puolelle vetäytymään tää meidän mausteseos, niin sit tulee ihan niinku, se menee luihin ja ytimiin. Niin kuin kuvasta näkyy, niin, ja katsojille tullut selväksi, että kyllähän me nyt vähän katsotaan mitä me suuhun laitetaan. Että ei tällaisia veistosroppia muuten saa. No nyt on ruuatkin äpöstelty tässä ja seuraavaksi vähän kahvinjuontia ja Artsi on tuonut tuolta jotakin hyväskää meille tuolta kahvin kanssa, niin Aamulla leiponut kuulemma. Joo, omilla pienillä kädellä. Likaisilla kädellä. Niin, kyllä. Mut sehän oikein kunnon niin koneremontikin jälkeen kun tekee voitaikina, niin kädet puistuu kivasti. Niinhän ne tekee. no joo, lähdetään tästä tekemään tommonen iltapäivän kävely, että käydään tosiaan vähän kattelee jo kaivuusuunnitelmia ja vähän miettiä, että mitenkä tuossa nyt hommissa edetään sitten. Mitä sitä keksitään, kun tässä kuitenkin tämä ja vielä seuraavakin reissu syksyllä on, niin olisi vähän katseltuna paikkoja sitten valmiiksi. Mutta joo, me otan tuosta nyt reppua matkaa ja vähän kamppeita, niin pitää sielläkin vähän kuvailla sitten. Aika kaukana näkyy tuo laki tuolla. Joo. Se on varmaan jo Niin. Vähän silloin käytiin tuolla kattele rinnettä, jos tuolta oltais vaan lantikan vinssillä laskettu tuo vaunu alas rinnettä. Mut se jäi vähän nyt niinku suunnittelupöydän. Kun se, että jos se olisi vähän tasaisempaa ollut tuossa noin, tuosta olisi ollut lyhyt matka. Niin. Tuo on paljon puolet lyhyempi matka tuossa. Niin kyllä. Jotkut hyvät rampit tänne. Täällä kun on vaan noita kivien reunuksia, niin se on vähän hankala. No, voisi se olla pieni murheusena tuo reikki yleensä. No joo, saattaa olla pari reikää pohjassa sitten. No mut hei, ilma vaihtuu paremmin. Niin. Niin. Onko siinä kalliot? Katsoppa mikä monttu tässä. Tää on kallis. Tässä ei niinku oo silleen taas
tuolla kyllä tosi niinku jälki junassa tullut niinku tämä huoman. Joo. Kun miettii, että tää, jos on vähänkään ollut siinä pilkissä, niin tää ei näytä kauhean syöpyneeltä. Niin, aika teräviä on noin. Niin. Mutta tuo miten se sukeltaa tossa. Kyllä aika jännä. Eikö? Tuossa törmässä on kallio niin lähellä, että se on törmännyt siihen, se vesi se on syönyt tähän törmäseen ja sitten se on valunut tuo törmäkin vähän tuossa. Niin se voi olla. Ja voisiko tuolla olla vähän vastaavaa, en tiedä siis että yhtä lailla pilkottaa ei näin kaukaa katsoa, mutta tavallaan niin samassa kulmassa. Onko se kyllä ihan tuomassa? Vaikea kuvitella miten sen tuohon sitten. No. Mielenkiintoinen. Oh. No, jos se johonkin tällä tasangolla on rikastunut, niin se voisi olla tuossa pohjalla. Niin, itelläkin tuli tällään maalikkona ihan. Se on jännä juttu, miten luonto muovaa maisemaa, valtaisat voimat liikuttavat kallioita ja suuria lohkareita. Tossa nuo isot kivet, niin niitten taustoja voi. Ihan. Tossahan niinku nää isot kivet, tää viimeinen läjä, niin näähän on ihan niinku riviksi. Niin jo. Siinä on vauhtitopa. Niin. Täällä vaan vesi aika kaukana. Se ei ole. Eikö? Se ei ole. Nyt se tänne sitten se. Se tulee tuossa kohta. Tyylikäs puu tuolla. Katsotaanpa tämä hieno puu tässä. Ihan kaikkien kanssa. Jos metsään haluat mennä nyt, niin takulla yllätyt. Oh. Ihan. On pahkan näköinen. En nyt muista tämmöstä lampea siinä. Onko se nyt tuon takana, koska siinä oli niinku lampi merkattu. Mutta kun ei tietenkään voisi pitää katsoa karttaa niin kun lähtee tänne. Niin, se helpottaa. Niin se jää nyt sitten todennäköisesti tuonnemmas se suunniteltu paikka. Joo. Koitetaanpa mennä tonne pääkaivuun paikan uomaan kohti, vaikka se nyt tässä löydettä. Joo. Jos ei löydetä, niin sitten me ollaan vittu hukassa. Taas. Joo. Joo. Siinä on ihan hyvin kyllä virtautu. Ollaanko se Italianos Patanos? Kotkima. Joo. Onko se nyt tässä? Missä se yhdistyy nyt tonne? No en tiedä.
Onko se näin rujoa täällä? Tuollahan kallio paistaa. Niin. Kun ne käynyt silloin artoja, niin jossain tämmöisellä ihan paljoilla paikoilla silloin ihan alkoi. Joo. Oli tämä toinen heikentä, tämä Arika. Niin. No, Mikä se siitä? Piikkulaus. kato tuluva tuonut joskus tän silta. Kaikkea sit. No nappahan kainalon, niin Joo. viiää se mennessä. Väittäisin, että ne oli silloin tuo. Kyllä me vielä ollaan siinä rautakunnassa. Joo. Ei kultajätkätkään riehu koko päivän. Ne vetää välillä mustikoita. Se olikin sammakko. No tuosta pitäisi nyt vähän niinku päästä yli. Joo, sä lupasit, että ei tarvitse kumata. Niin mä sanoinkin. No on se tuossa alempana vielä Tästä me mennään. kapo-osampi vittu kyllä mä tästä. Sinnekin viittään. Liukastellaan täällä. Oh saatana. Mihinkäs sitten astut, kun näkis jotain? Verkko päässäni. Olisiko tuossa? Noin. Sitten näin. Ja On aika slippery road. Ukkolatte vetää siinä ne pannut sitten. Älä nyt tuu samojen jälkeen. No älä vittu, kun ei täällä ole paljon valinnanvaraa. No ei saa tulla samojen jälkeen. Säännöt pitää kertoa eka ennen kuin... Nyt on jalat solmussa. No niin. Miten? No No niin. liian helpoksi meni. Joo. Sanojes mittainen mies. Ei tarvinnut kumisaappaita. No niin. En minä puhu paskaa. Puhtaaseen korvaan. No se on aina kuulijasta sitten. No joo, tässähän tietysti suunnitelmana on nyt sitten katsoa se meidän aloituspaikka. Kun sehän oli tosiaan tuo meidän ojan uoman kaivuu hommaa silleen työn alla. Mut tuli sitten vähän muutoksia ja ajateltiin, että kokeillaanpa tässä tätä alempaa uomaa sitten. Kun on täällä alempanakin aikanaan kaivellut. Tää on niinku vanhoja reikiä siellä. Niin aloitettaisiin tuosta Rautakurun puolelta yläpäästä. Välillä tulee kyllä semmoinen savun tuoksu tänne, että joku siellä minun montulla polttelee tuliin. Silloin kun sen kameran laittaa, niin eihän sitä... Tuli vähän liikaa koolla itseluottamuksella tuohon sammalleiselle kivelle. Olisiko se ottaa uusikin? Joo ei. Ei sinä useamman kilometrille. Joo, tämmönen pikku iltakävely. Tuossa vielä käytiin hyyssikkää avaamassa käyttöön ja nyt saa päästellä ripaskaa. Sehän oli tyhjennysvaiheessa ihan seuraneitinä, mutta hoidin peittely sitten rautasella ammattitaidolla. Niin joo, se oli vanha hauvan kaivaja, niin Joo, ollaan nyt tohon ensin kaatua tuohon kiveen. 2 kerroksen hautausta, että käytetään maatilut hyödyksi täällä, että ei kaiveta turhaa sitten paskamontullekaan turhan laaketa paikkaa. On 2 kerrokseen ja pintamalta
Joo. Se on vähän niinku nykyään, kun hauvataan tuota ruumiitkin, niin mutta kun 2 kerrokseen. 2 kerroksen paskoja kirjaimellisesti. Koitetaan nyt puuhastella tuota vaunu siihen malliin tässä illalla, että se on vesitiivis, koska huomenna aikoo olla aika rajua ukkosta ja vesisadetta, niin ei halua, että tuosta telekäreiästä nyt tulisi vesitupaa, että voiko sulla asentajana siihen jotain kommenttia? No ei tässä oli vahva yritys onnistua taas ensimmäisellä yrittämällä, että tässä on raavittu päätä ja mietitty koko päivä ja eilinen ehto, että miten se tehdään. Että kyllä meillä selvät sävelet siihen hommaan on ja semmonen plääni, mutta ainahan muuttuu ja mahtuu, että hirmu luottavaisin mielin tähänkin asiaan suhtaudun. No joo, kyllä meillä tässä on luottoa on 110% kaikkeen tekemiseen. Joo. Täällä taas ollaan niinku uramme huipulla taas ja nyt tosiaan huomiseksi sen verran sajetta luvannut, että paikottiin tuo nyt toi eilen revennyt kittaus, kun saatiin toi kattoikkuna auki, niin nyt siellä on uutta massaa ja päätettiin, että ei nyt ruveta aukkoon enempää, vaan tehdään sitten off-seasonilla sitten näitä tarkentavia huoltoja täällä, että mut my bad, kittasin kattoikkunat kiinni. Joo. No niin, se nyt saatiin tolle mallille ja tähän nyt kääntyi niin ihan päälaillaan ympäri tää homma, kun alun alkaen ajateltiin, että se toimisi eri lailla, mutta tästä nyt tuli sitten ulkoyksikkö tästä sisäyksiköstä ja se nyt saatiin tuohon kiinni ja otettiin huomioon, että sinne ei sitten vettä pääsisi tonne valumaan. Käytettiin liimamassaa tuossa kaverina ja tehtiin vähän tuommoista ohjurilippaa tonne ylös ja nyt olisi ajatus sitten, että tonne sisäpuolelle värkättäisiin sitten tämmönen tietokoneen puhallinyksikkö tuohon seinäpintaan kiinni ja se saisi tosta imettyä sitten ilman pihalle, että lyhennettiin sitä sisäpuolta siihen seinän tassoon ja nyt pitäisi niinku tällä hetkellä valtakunnassa kaikki on erittäin hyvin. Huomiseksi aamuksi on luvannut ihan ukkosilmaa, että meikäläinen nukkuu suurin piirtein tuossa kanavaa alla, että eiköhän se meikäläinen herää siihen, kun ottaa vettä tiputtaa sitten. Että näillä. Me laitellaan vielä tässä leiriä vähän siihen kuntoon, että jos huomenna tosissaan tulee sadetta, niin ei nyt ole kaikki aivan läpimärkiä sitten. Mutta joo, mitä tästä päivästä nyt puuhasteltiin nyt taas vähän tätä miljöötä kuitenkin kuosi, että vessa on huollettu niin sanotusti ja pärjätään tämä viikko tässä ja seuraavat muuvikki on käyty katsomassa, että mitä me aletaan sitten tolskaamaan, että sori. Tämä oli nyt vähän tämmönen kepoisempi päivä, että ei nyt vielä kauheasti kaiveltu. Huomenna aloitetaan sitä urakkaa, että meillä on mukavasti tässä nyt aikaa ja toivottavasti meitä kelit hellii, että se on vähän niiden armoilla sitä kuitenkin aina mennään, että se on aika hankala kauheassa rankkasateessa tehdä mitään ja varsinkin tällä narmuskalla kun on niin kivistä tuohon maa, niin se menee niin vaaralliseksi sitten työskennellä. Mutta jos tykkäsit tästä jaksosta ja näistä puuhasteluista, niin tiedätte mitä tehdä. Ja näpytellä tuonne alas jotain kommenttia. Voi siellä vaikka kysyäkin jotain, jos tulee mieleen. Sitä en tiedä, osataanko vastata, mutta keksitään vastaus. Tai jotain. Se on moro tälle päivää ja palataan sitten seuraavassa episodissa taas. Moi! Ilman nahkia. Ilman nahkia.